Tässä Helsingin yliopiston opettajankoulutuslaitoksen TVT-opintoihin kuuluvassa animaatiossa on päähenkilönä yksi hassu kirkkonummalainen Pete! Puupää! Hei, koita sitten tehdä tyylikäs sisätulo ja tanssii niinku sisään, jos sulla on tällainen hirveä tikku takapuolessa. Hei, ei oo kivaa, kaikki nauraa. Siis tää tikkupyllyjuttu on mulle tosi sensitiivinen aihe. Joo, Pete, me ymmärretään. Koitas nyt näyttää kameralle vähän iloisempaa naamaa. Ei mulla oo mitään naamaa, etteks te nää? Hei, kuules Pete, esitellään nyt. Esitellä kato itses ja tän aiheen. Moikkis vaan kaikille. Ja nyt me puhutaan siis tästä mediasta. Media. Liki. Liki. Eli siis media. Media on meitä kaikki ihan liki. Niin kuin pienestä lauasta ja lapsesta asti. Et me vauvat kuuntelee äänikirjoja, romppuu ja radiota. Ihmettelee kaupan ovessa olevia lööppejä. Ihastelee postilaatikoista tipahtelevia lelumainoksia. Et me voidaan sitten miettiä, että kasvattaako media meidän lapset vai kasvatetaanko me meidän lapset käyttää sitä mediaa. Okei. Ja sitten tulee leikki. Leikki on lapsen tapa elää ja olla ja hahmottaa tätä maailmaa. Ja silleen, että kun se lapsi leikkii, niin siinä samalla se sitten oppii. Ja toi media, niin se on vaikka niinku tää digikamera, videokamera, joku nauhuri, semmonen äänenkäsittelylaitesysteemi, jotain monitorei, tietsikkoi, läppäreitä, tabletteja, älypuhelimi. Et kun yhdistetään toi media ja toi leikki, niin siitä tulee sitten tää medialeikki. Voi ei, ootteks te hassut kirkkonummelaiset muka keksinyt ton koko medialeikin muka ite? No, oikeastaan ei. No niin, mä tiesin. Te ette ole siis keksinyt sitä itse. Sä väisit, että te olette keksinyt sen itse. Siis alun perin sen keksi yksi mediataiteilija. Sen mediataiteilijan nimi on Markus Renvall. Niin se Markus Renvall, niin se on keksinyt semmoisen jutun kuin medialeikki. Et se medialeikki, se on niinku pedagogiikkaa, mutta se on niinku taidetta. Et se on niinku taidetta, mutta se on niinku pedagogiikkaa. Kässäättekö te? Että se medialeikki on lapsen oma median tuottamista. Se leikkii sillä kuvalla, kaikella äänellä ja tälleen. Että sit se lapsi niinku honaa. Että maailma ei ole semmonen, kun mediassa yritetään niinku uskotella. Että uutisetkin, joku on vaan kuvannut, se on valinnut ne, se on editoinut. Ja tää medialeikki homma, niin tää alkoi syksyllä 2006 Kirkkonummella, Kantviikin päiväkodissa. Niin se alkoi silleen, että me mentiin päiväkotilaisten kanssa mettän retkelle. Ja mehän otettiin totta kai meidän kamerat mukaan, niin kuin me nyt aina tehdään. Ja sit kaikki lapset, niin ne ruvehti kuvaamaan siellä. Ja ne noudatti, kato niitä mediataiteilija Renvallin, niitä medialeikkijuttuja, niitä medialeikkisääntöjä näitä. Ja sit me ajateltiin, että hei, tämähän on aivan sikakivaa. Sitten, kun me oltiin tehty sitä niin kuin jonkun aikaa, niin sitten opetushallitus niin kuin pari vuoden päästä hokas, että meillä täällä Kirkkonummella on tosi hauskaa, niin että sitten ne lähti tähän hommaan niin kuin mukaan. Ja sitten meillä Kirkkonummen kunnallijat ollut opetushallituksella, niin meillä oli sellainen tavoite, että me tehdään sellaisesta medialeikistä tällainen valtakunnallisesti levitettävissä oleva mediakasvatuksen malli. Et silleen, että me vähän niin kuin ollaan keksitty se itse Kirkkonummella. Niin kuin kyllä me ollaan niin kuin sille itse se keksitty, mutta se siis se alkuperäinen idea on tuolta Markus Renvallilta. No, mitä se medialeikki sitten mikä on? Että mitä te niin kuin teitte? No, me tehtiin kaikki juttuja, kaikki kivoja juttuja, että no, mä voin kutsua estradille, saanko esitellä eksoottiset digikansalaiset kaukaa kehä kolmosen ulkopuolelta Kirkkonummelta. Digikansalaiset, myskiolennot, olkaa hyvä! No niin, digikansalaiset, kertokaa jotain tästä medialeikistä. Tosta ei kyllä saanut mitään selvää. Hei, sä paksumpi tyyppi, sä oot vähän niinku vanhemman näköinen, niin osaatko sä puhua? Mitä tää medialeikki on? Jahas, tästä ei nyt sit saa mitään selvää, että onks nää mukaan jotain digikansalaisia. Hei, oikeesti, nää on oikeesti ihan tavallisia myskikurpitsoja Kirkkonummen valintamyymälästä sieltä hedelmävihannesosastolta. Hei kaverit, teidän piti kertoa sitä opetusministeriön Media Muffinsi hankkeesta ja siitä, että mediaa voi olla tosi metkaa.
Hei, tuolla menee se mediametkakirja, kattokaa! Ai, siellä takakannessa on joku runo. Haluatteko te meille esittää ton runon vai? Okei, mä honaan. Meillä on aiheena media, lapsuus, eväinä, into ja uteliaisuus. Muista kiirettä kartta, kun retkelle starttaa. Muista kiirettä kartta, kun retkelle starttaa. Katso ja kuuntele lasta. Saa tietoa arvokasta. Lapselta kaiken olennaisen kuulet, silloin vähemmän arvat ja luulet. Lapselta kaiken olennaisen kuulet, silloin vähemmän arvat ja luulet. Syliä ja aikaa jaa, yhdessä on antoisaa. Lukea, surfata ja pelata, ihmetellä, oppia ja relata. Taiteille leiki, tutki ja liiku, media keinussa villisti kiiku. Vauhtia anna, sylissä kanna, vauhtia anna, sylissä kanna. Hetke kun tarttuu, lapsen kartsa varttuu maailman kansalaiseksi, digikansalaiseksi. Hetken kun tarttuu, lapsen kanssa varttuu median lukutaitoiseksi, nykyaikalaiseksi. Hetken kun tarttuu, lapsen kanssa varttuu median lukutaitoiseksi, nykyaikalaiseksi. Jo, jo, nykyaikalaiseksi. Jo, jo, nykyaikalaiseksi. Nykyaikalaiseksi, jou, jou. Median lukutaitoiseksi, nykyaikalaiseksi, jou, jou. Maailman kansalaiseksi, digikansalaiseksi, jou, jou. Hetken kun tarttuu, niin lapsen kanssa varttuu. Kiitos, kiitos digikansalaiset. Olipa kerrassaan upea esitys. Nyt me kaikki varmasti ymmärrämme, että mitä se medialeikki oikein on. Et oli kyllä niin mahtavat vermeet. Oli räppärin kuulokkeet ja niin hienot asusteet. Ja kaikki noi räppärin pipot tolleen jou, jou, jou. Hei, mäkin haluun jonkun tollasen mageen pipon tai itse asiassa ku. Eihän mulla oo ees niinku, mullahan ei oo ees mitään housuja, siis hyvänen aika. En mä oikeestaan vois tälleen esiintyä, mä haluunkin kans joku vaatteet. Et oisko nää tai tää. No tää vois oikeestaan olla kiva, jos tätä no en oo ihan varma, tää ei ehkä oikein istu. Onks tää vähän tällainen pitsikäs? No oikeestaan jos mä koittasin vaikka sit. Tää kuosi on oikeestaan hyvä, mut siis toisaalta ei ehkä tää hame. Ei, mä en etse ihan hametta välttiset. Siis nää on magetta, nää housut ja tää liivi ja rusetti ja tää hattu, että hei mä pidän nää, kyl mä oon nyt siis niin upeen näkönen. Täs mulla on kyllä kuule tullu niin kauhea nälkä, et mä kyllä lähden nyt jääkaappiin kattoo, et onks kiitos. Siellä mitään ruokaa. Kiitos kirkkonummelaiset, kiitos Pate ja digikansalaiset, kiitos medialeikin esittelystä.